lisätään sulle kylkiäisenä. Joten jos sä haluat mennä eteenpäin sun kutsussa, niin keskity tuomaan lisäarvoa ihmisille sun ympärillä ja erityisesti Kristuksen ruumiille. Me puhuttiin tästä jo aiemmin, mutta jokainen kristitty on kutsuttu tavoittamaan maailmaa ja rakentamaan seurakuntaa. Joten tämä on hengellinen ajatus ja tämä on myös ihan vaan käytännön asioissa ajatus. Jos sä keskityt tuomaan lisäarvoa ja tuomaan ratkaisuja ongelmiin proaktiivisesti, sä tulet pakosta kasvamaan. Sä elät sellaisella eteenpäin nojaavalla asenteella, jossa meidän aiemman jakson mukaan Jumalan armo aktivoituu aivan uudella tavalla. Sä muistat sen lainauksen Pekka Simojoelta. Kutsu on voimassa ja voima on kutsussa. Joten keskity tuomaan lisäarvoja ja ratkaisuja ja samalla keskity muotoutumaan Jeesuksen kaltaiseksi sun elämän tässä vaiheessa ja näissä vastuissa. Ja sä tuut menemään eteenpäin. Mutta mä haluan, että sä tunnistat, että noissa on ero. Että mä tuon ratkaisuja ja mä tuon lisäarvoa versus se, että mä täytän muiden ihmisten tarpeita ja mä oon heidän pyhä henki ja heidän oma pikku pelastaja. Ja mä luon sellaisen, niin kuin, mikä se on se termi, niin kuin, onko se läheisriippuvuus? Vai mikä se on se termi? Codependency joka tapauksessa. Niin mä en puhu siitä. Mä puhun siitä, että me oikeasti niin kuin nostetaan sitä veden pintaa. Me